No toinen jalka sitten, kun ei tarvitse mitään. No otetaan se uusiksi kohta, ei se mikään. Niin. Jos iskä hermostui, ja tiedät mitä siinä tapahtuu. Jos kaveruus menee ihan taas nolliksi, niin... No siinä. Mitäs se sitten tiedät? Niin. Tuosta täytyy Joo. ottaa. Jos kaveruus menee nolliksi, niin ei pärjätä mitenkään. Hankala kyllä. Minä saa siitä nyt otettua. Nyt mennään eteenpäin. Ja tassut siellä, niin. Nyt Vihtori on taas oma itsensä. Niin. Kaveruus iskän kanssa on kuitenkin tärkeä. Vihtori tietää sen. Niin. Kaveruus isin kanssa on tärkeä. Loppupelistä. Niin. No nyt minä sit sillä. Että aloisi keksiä. Niin siellä on keksi jo valmiina. Noniin. No niin, Vihtori. Punks. Käykö se tähän, Vihtori? Käy tähän syömään. No niin hyvä. Syö ja vissiin syö. Tuo mennessä.